panemalla yhdessä. Mä en tiedä, haluaako sitä. Olisiko mitään? Olisiko mitään sträppäriitä? Antakaa mennä sipaan. Siis miten me toisillemme osoitetaan läheisyyttä? No kyllä me halataan. Kyllä me halataan. Me halataan aina täällä. Ihan kunnolla rutistukseen ja ei mitään. Meillä on pitkiä kalleja, lässytetään ja niin, ikä meni. Niin kyllä se on kyllä omakin niin kuin se lässyttäminen. Niin kyllä me omakin lässyt. Perhe. Aina se on niin kaunis. Aina tulee, siitä tulee se kirjoitus. Chapeau. Tän tyyppistä.